Ja se on morjesta. Nyt lähdetään sit Selbiä vastaan China Championshipiin. Ja tosissaan 9-freimin matsi ja edellisestä tuli niin ruma tappio, että nyt yritetään tsempata. And it's yet another huge prize up for grabs. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame. Mark Selby to break. Ja tosissaan 4-0 hävittiin edellinen ottelu Williamsille edellisessä turnauksessa. Joten nyt mun tavoite on kyllä niin kuin ihan minimissään yksi frame ottaa voittoon. En usko. En sitten mitenkään. Tos kyllä. Well, he's taking the red on. En taas tiedä yhtään tota voimakkuutta, että koska se pomppaa sopivasti. That is a quality opening. Tää oli hyvä. Tää oli hyvä. One. Täältä mä voisin melkein ennemmin nousta noitten nyt mustasta vasempaan puolesten punaisten päälle kuin tota noin yrittää jättää tohon alemmalle. Ui, siellä oli lähellä osuma. Koska siinä olisi jäänyt niin herkästi mustan taakse. Ennemmin näin. Mutta nyt täytyy katsoa, onko toi musta ei ole tonne auki. Eli tota nyt me täytyy käytännössä sitten pakitella tuohon siniselle. Toi on varmaan aika hyvä. Jää vajaaksi. Jää pahasti vajaaksi. Näin. Nyt joudutaan ottaa sitten vähän. Playing this with plenty of power. Vähän voimaa, mutta no. Tää on todella vaikea saada tuonne. He's left that a little bit more tricky than he would have liked. 14. Ei kyllä nyt ihan semmonen kuin olin kuvitellut. Just wants this pot to drop into the pocket. Eikä mene. Oho. Mut nyt ei 50. Tainu musta liikkuu. No jaa, liikkus se. Sinne menee, mutta 22. No tää oli ihan hyvä. Nyt koitetaan nostaa tonne mustalle kyllä. Saataisiin musta omalle pisteelle, mutta ei. Ei. 23. Tai en tiedä, onko se tosta auki. On se kyllä auki. Mut sit täältä jättänyt yhtään mihinkään. He's attempting to sink this into the left corner pocket. Ja menee aivan liian kovaksi. That's loose. Taisi olla hyvä jättä, kun olisi tehnyt todella paljon hiljaisemman tohon. 30. Nyt jää sit sarja siihen. Tricky shot here. What a magnificent pot that is. Mitä vielä?
Position looks very good here. He's played that very well. 31. Täältä pitäisi kaiken järjen mukaan saada ihan kohtalainen jättö tolle punaiselle. Well, I'm not surprised he's taking on the long pot here. That's a wonderful, wonderful pot. Nyt tuli muuten 36. Hyvä. Challenging pot along the cushion here. Ja tästä pakan hajotus. 37. Onnistuu loistavasti. That's a great split. He'll be unlucky if he's not on anything here. Ei kauheasti hajonnut kyllä. 44. Kyllä pakka. Toki riittävästi, mutta mut nyt onkin sitten tää täytyy pakottaa täältä ulos. Good split. That's really opened the table up here. Eikä jaksa nousta mustalle. No, 45. Pitäis vielä olla suhteellisen normilyönti tosta. Eikä me. That's a bad miss. He should have potted that. Ja nyt on kyllä pallot niin hajalla, että taitaa selvi rankasta. Eikin oltiin taas hyvässä, niin kun, mut kun so the long mielestä, red to the corner noi on semmosia palloja. Oho, no, not this time. Close, noi on semmosia palloja, mitkä mun mielestä on pro plussalla liian vaikeita. Toi nyt on ihan easy tosta, mut kun pitäis tänkin olla. Oho, meinas sekin mennä. Koska nää on kuitenkin siis mustan pisteeltä täällä näin, niin on melkein miltä leikkulta vaan kumminkin ihan peruspallo. Et mun mielestä siinä se ei saisi ihan noin paljon. Otetaan se tonne. Noin, saatiin sitä irti. 8. No problems with the rest there. Well played. Ja liian kova. Tulee kyllä tuurilla hyvä osuma mustaan. Nine. Se kyllä pelastaa nyt paljon. Mut restilyöntikin on aina restilyönti. Siitä ei oo kyllä mitään. Mitään takeita, minne 16. Se menee, ja nyt ei jäänyt hyvin. Lähelläkään. Alexander Rosenbacher, 16. Aika hyvin jäi pallot. Siellä ei ole mitään niin kuin pussituspaikkaa. Ei jäänyt. Mut mulle jäi. Nyt selvillä ei kulje. Ei selkeästikään kulje. Well, he's taking it on. Ja silloin kun tekoälyllä tulee harvoin näitä hetkiä, ettei kulje, niin silloin nämä pitää kyllä pystyä käyttämään hyväksi. This pink required. Ja siinä on frame pallo. Well played.
and that effectively shuts out his opponent in this frame. Seven. Työnnetään vaan punaista tonne valliin kiinni. Ei ainakaan mitään snookkereita lähde sieltä etsimään, paitsi että mä taidan joutuu heti sen ite pussittelee sieltä kyllä nyt. Pace is key. Well played. 12. Lots of power on this shot. Saisimme siitä vihreä omalle paikalleen. He's lining this one up to the middle pocket. Huhhuh, ei jäänyt sinisen. 16. Sinisen taakse sentään. Paikotelle menee peli kuitenkin niinku ihan ok. Niin sit 22. On harmi, että tulee semmosia niinku ihan turhia. He's looking to pop this into the left corner pocket. No sekään ei ollut sit taas niinku ei lähelläkään, mut frame voitto ja nyt on niinku tavoite saavutettu. Alexander Rosenbacher, 22. Frame conceded. Frame Alexander Rosenbacher. And that is the frame. Well played. Ja nythän on kaikki well, on vaan. He's established a one frame lead here. Some pretty impressive snooker in that last frame. Kaikki on plussaa. Yes, he just needs to keep building on the momentum of that last tästä frame. Tästä eteenpäin. Let's see how this develops. Ja ruskeen taakse. Ai että nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä. He's tempted by this red. That's a good opening red. One. He'll play this with plenty of power. That's a really good split, and this is a real opportunity. Mitäs nyt sit jää? Vihreä ruskea välistä ainakin punainen. Eight. Se nyt on se, mikä siitä kannattaa ehdottomasti ottaa, kun sen siitä saa. Mä luulen, että mä lähden ihan vaan keltaisella siitä. Ja pikkupakilla takas tuohon toiselle Nine. Punaiselle. Täältä me pitäisi päästä ihan okosti. Well, he's looking at potting this into the right corner pocket. Eikä me. Mene. That's oli a beauty. Hyvä jättö siniselle. Wonderful pot. Outstanding effort. 12. Gently does it. Nine.
Really well played. 17. Tällainen on sitten hyvin pienestä kiinni, että onnistuuko vai ei, ja nyt tähän tuli se pahin mahdollinen. The best split. 18. Meni niin kovaksi toi. Touching ball. He'll have to use the rest here, which will make it a little more awkward. 18. Tämä ei ollut mikään pussitusyritys. Ja nyt jää kyllä selville paikka. Alexander Rissenbacher, 18. Aha. Aika erikoista, ettei lähtenyt edes niinku yrittämään. He'll want to get this cue ball close to the cushion. Ihan ok. He's taking this red on. One. Mutta siitä lähtikin sit selvi tällä kertaa yrittämään. He's an expert long potter and he's taking this on. Six. Siellä on niin lähellä pussin suuta pallo, että se nyt menee siitä kaiken järjen mukaan. Seven. Nyt näyttää pahalta. 14. Tuo oli taas semmoinen lyönti, mitä mä en olisi osannut esimerkiksi tehdä nyt tosta mustalta tähän punaiselle. 15. 22. This is no gimme. Ja sieltä jäi pöydälle. Half a chance, but a chance nonetheless. No, se ei nyt ollut lähelläkään. Not quite. Pretty close though, but that won't provide any solace. One. Six. Nämä on kyllä aika mielettömiä lyöntejä, mitä nämä tekee tollasissa tilanteissa. Seven. Katsotaas, miten tästä nyt sit jatkaa. 14. Ei taida jatkaa mitenkään, jollei yritä kulmaan tota. Ei yritä. Tulee vaan turvalyönti. Mark Selby, 14. Selbyhän johtaa jo ihan mukavasti. Well, he's playing this into the left middle pocket. Tein tästäkin niin kuin varmuudeksi tommosen osittaisen turvalyönnin, mikä ei kylläkään onnistunut niin kuin mä olisin halunnut. He'll want this to drop into the center pocket. Se meni läheltä. Great shot. Se meni todella läheltä. Five. Melkein lyön tän, jotta ei tarvitse restillä lyödä. Vaan sieltä pakilla sitten voimalla sen ulos. He's playing for the right corner here. Näköjään restiläisen pelas silti. Mut nyt on punaiset Six. Todella hyvin levällään. Nousee aika nätisti. Nätisti ton pinkin pisteen alapuolella oleville 11. Punaisille, eli näille kahdelle. He's aiming for the left corner here. Täytyisi täältä kyllä melkein siniselle ainakin saada nostettua
tulee just ja just yli puolikentän tai pöydän. En halunnut pinkkiin osumaan. Nyt onkohan musta 17. auki tänne kulmaan? Ei taida olla. Ei. Joten nyt täytyy sitten... sivukierteellä lähtee nostamaan tänne siniselle. Voi olla, että täytyy mennä pinkillä kulmaan. 18. Ei, ei missään nimessä. Punaiset on noin. Nyt jätetään vaan tämmönen pitkä punainen kulmaan. Meni pitkäksi, meni pahasti nyt pitkäksi. Ja se meni pieleen. Ja näköjään mulla olisi ollut liian kova voima, eli se meni ihan täydellisesti 24. pieleen. Eli tällä kertaa täydellisesti pieleen siinä mielessä, että se meni just sinne, minne sinä olisi kuulunut mennä, mutta mä en olisi vaan osannut sitä äsken tehdään. Stop. Nyt. 29. Jää kyllä vajaaksi. 30. Ja nousee aivan liikaa keltaiselle. Jäädäänkö jopa snookeriin? Jäädään. 35. No ei ihan sentään. 35. Sain vielä sen sieltä. Pisteerohan ei ole mikään iso. Tänne se on siis 19. Pace is the key with this shot. Mut ei saa tulla liian kova. Well, okay. Not what he intended, but it's worked out okay. 25 pöydällä ja 19 ero.
No ainakin sininen menee vaikeammaksi. Ei, valkoinen ei noussut sinne ruskean taakse, minne mä yritin, kun jäi hiljaiseksi se lyönti. Ja nyt on kyllä paikka. Taitaa tulla ryöstöä. Seven. This should be pretty simple. 12. He's lining this one up to the middle pocket. Ja toki tarvii 18. Vielä mustan tuolta. This pot for the frame. Ei, 25. Ei, ei. And the frame, Mark Selby. Well played to take that frame. No advantage at the moment. A very tight match. Tuli sitten tasoitus. Yes, no obvious advantage at the moment. This is pretty close. Taas on kyllä tällainen, että... Thank you, the third frame. Ottaa päähän. Mark Selby to break. Saa päähän ja ihan huolella. Se olisi ollut aika monen tuuri, jos se nyt olisi mennyt. Ei, nyt sieltä jäi. Ei ollut tarpeeksi kova. Jäi paikka auki. Yes, he's taking the pot on. One. Mutta ei kyllä tee mustaa tosta. Mark Selby, one. Yritin vaan välttää tota keltaiseen osumista, mutta ei nyt tainu. Really tough shot. And it hasn't worked out all that well. Ei tainu hyvin mennä. So this pot into the right corner. One. Tämän pallot hajalla ja... Three. Four. Nine. Ten. Seventeen. 18, 25, 26, 31, 32. Tulee rumaa jälkeen. 37. 38. He just wants this to drop gently into the pocket. 43. Nyt joutui jättää vähän well, kauemmas. He's taking it on to the left corner. Ei haittaa. 44. 51. Äskeisessä frameissa vielä niin kuin jotenkuten taisteltiin, no mutta ei enää näköjään. 52. 55. Tulisiko satane? 56, 63, 64, 71, 72, 79. Tuli Erikoinen jättä. Tricky pot, no doubt. Mark Selby, 79. Pöydällä on enää 43 ja 80 perässä, niin ei ole mitään jakoa, joten luovutetaan tämä freimi tähän ja jatketaan seuraavalla videolla.
Selbin 2-1 tilanteesta. Se on morjesta.